vähän niin kuin helpottaa semmoista omaa oloa, että on jonkin verran omavarainen siinä energiantuotannossa jatkossa. Mä oon Teräsniskan Suvi ja mä oon laulaja Oulusta. Tällä hetkellä me ollaan meidän mökin pihamaalla. Meillä on täällä tämmönen 60-luvulla alun perin rakennettu noin 65-neliöinen puinen mökki. Me valittiin AT-aurinkopaneelit oikeastaan kotimaisuuden vuoksi. Tuntuu hyvältä tukea suomalaista työtä monin tavoin. Tällä asennuspäivänä fiilis on aurinkoinen. Myöskin niin kuin kelin puolesta, mutta tuntuu kyllä kivalta päivittää mökkikin niin sanotusti nykyaikaan. Paneelien asennus on sujunut oikein mallikkaasti tässä, että eipä mun ole ihan hirveästi tarvinnut muuta kuin katsella ja ihailla sivusta ammattilaisten tekemistä, että on hienoa katsoa, kun siellä on ammattimiehet hommissa. Noin yleisesti ottaen mulla on kyllä AT-aurinkopaneelista niin kuin yrityksenä jäänyt todella hyvä kuva, että me ollaan saatu tosi hyvää palvelua ja saatiin kyllä niin kuin tosi hyvin infoa siitä, että mitä paneelien asentaminen ja aurinkoenergia itsessään niin kuin tarkoittaa, miten heidän laitteista toimii ja mitä se sitten niin kuin käytännössä tarkoittaa meidän puolelta. Tämän päivän energiahinnoilla niin kyllähän aurinkoenergia on yksi semmoinen tosi hyvä ekologinen vaihtoehto ja selkeästi semmoinen kasvava trendi, että meillä on varmasti yhteiskunnassa tarve siirtyä yhä enemmän semmoiseen kestävään energiamuotoon ja mun mielestä aurinkoenergia on yksi parhaimmista muodoista. Todellakin voisin niin kuin lämmöllä suositella AT-aurinkopaneelia niin kuin yrityksenä, että on helppo, vaivaton ja tosi kattava palvelu heille. Näin tuoreena aurinkopaneelien omistajina toivon paljon lämpimiä ja aurinkoisia päiviä erityisesti tänne meille.